Moi! Me tehdään Best Friend Tag. Meillä on siis 11 kysymystä. Joo. Ykköskysymys. Mistä lähtien olette tunteneet? Heinäkuun lopusta asti. Juu. Joo. Eli heinäkuun lopusta. Missä tapasitte? Käpylän klubilla. Se on vähän hauska paikka. Se ei oo kunnon klubi. Mut sieltä saa hyviä kavereita. Se on niinku hengauspaikka. Niin, nuorille. Ja no on siellä aikuisiakin. No ne on kyllä ihan niinku semmosia valvojia. Sitten, missä tapasit? Oho! 3. Miksi olette Oho. vesuja? No, Me ollaan parhaita ja meillä on niin paljon yhteistä. Esimerkiksi. No. Kenen kautta tapasitte? mun kaverin. Joka on mun luokalla. Juu, joo. Sitten. 5 siis, me olemme 5. Tai no, tästä tulee 5. Millaisia olette? Toisen mielipide. Enna, sä aloitat. Maija on tosi hauska, kiva, positiivinen, kiltti. Joo, siinä ne oli. Ja kaunis tietenkin. Enna on tosi kiva. Sen kanssa ei ole ikinä tylsää. Ja se on mun besu. Joo, se on mun besu. Tietysti, jos me tehdään best friend tag. Se on tosi huumorintajuinen, positiivinen, hiuksia räpläävä tyttö. Sori. Mones. 6. Yhteisiä 6. asioita. Molemmat tykkää ikästä Justinista. Ja eläimistä. Ja Ikke. Mä tarkoitan Iisa-kieltä. Mä rakastan sua, jos sä katsot. Joo, kumminkin. Samoin. Ja sit me harrastetaan samassa joukkueessa. Tai no tiimi on funkitiimi ja joukkue On groupies. Joo. Jos haluat nähdä, niin ne katso funkitiimin Sivuilta. Ja laitat sinne cheer dance. Se näkyy. No niin, elikkä. 7. Onko teillä besukoruja? Ei oo. Valitettavasti ei. Koska? Ei ole heti ostaa. Niin, mutta pääset ostaa meille jossain vaiheessa. Joo. 8. Kuinka usein olette yhdessä? Ja se on melkein joka päivä. Oikeesti. Ihan Melkein joka päivä. 9. Mitä me tehdään yleensä? Hengataan. Käydään syömässä ja shoppailemassa. Ollaan pihalla. Mennään treeneihin. Niin. Kaikkea Sellaista sellaista. rutiinia. Siis 10. Mitä suunnitelmia tulevaisuuteen? Me mennään samaan kouluun, oliks Kollageen. Ja sit me ollaan bestiksi forever best. 11. Eli vika. 3 hyvää ja 1 huono puoli toisesta. Tää on niin vaikea, tai no toi 1 huono puoli. Ja mä aloitan tätä kertaa. Enna. Sen kanssa ei ole koskaan tylsää. Se on kaunis. Ja se on paras. Ja 1 huono puoli on se, että se räplää koko ajan sen hiuksia. No nyt mä räpläsin, koska mun hiukset meinas puksahtaa. Niin, mut siis ihan koko ajan. Ottakaa nyt sitä. Ihan koko ajan. Joo. Okei. 3 hyvää puolta ja 1 huono puoli. Okei. No siis, 3 kaikki hyvää puolta on 1. Se on hauska. Sanoisin, että joo. Mut ihan se on kiva. Se ei oo koskaan mulle ikinä. Ja meille ei tuu koskaan mitään. Ja 1 huono puoli on se, että se haukkuu mua sarvasta. Mut sarkas niin on. Best friend. Tag Okei, is me ei osata. over. Moikka! Moikka!